niin kuin Halla-ahokaan vastusta tätä, vaan sitä osaa maahanmuutosta, Mutta tämä on se ongelma nimenomaan, että jos me suhtaudutaan ahdasmielisesti ja ennakkoluuloisesti erilaisuuteen, niin miten me voidaan kuvitella, että tänne halutaan muuttaa tai Helsingissä haluaa joku huippuosaaja vaikka asua perheineen, jos täällä tuntuu siltä, että on epämiellyttävä olla, täällä on ennakkoluuloja, täällä on tosi ahdasmielinen tunnelma ja ikkunan alla kulkee sitten natsikulkue. Niin nämä asiat linkittyy toisiinsa ja se olisi hyvä huomata, että me ei voida niinku ajatella, että me niinku kategorioidaan ihmisiä ja sitten me niinku otetaan hyviä ja ei oteta jotain ja muuta. Tämä liittyy tähän asenneilmapiiriin.